Malfite painas R tonne, Malfite painas R tonne, Malfite. Miksi se on noin pieni? Ai helvetti. Mennään Ine. Se on sekunti. Aver. 2 kuiska... Niin. Kerää sitten ja yritän uudestaan. What the? What the? On se. On se. On se. Mikä on Sonni naispuolinen lehmä? Molemmat pingasta kysymysmerkki. Jesi mitä? Mitä se huukas itteensä suuhun? Ei vittu, sä tapat sen. Se kuoli siihen mun hiilijuttuun. Mitä vittu? Oikein meni kyllä semmosen mankeliin. Mi bombo clan. Oh shit. Toi se... Tuppa takas, rotta. Bitch. Bomba. Ei. Sillipomba ajatellen. Jep. The Nice. fuck älä. Jei. Saisinkohan mäkin tän ultin pikkuun. Voi penis. Onko se alligaattori? Ei saatanan pelle. Vetan katana. Heitä Julle joku läppä. Kerro meille joku hyvä vitsi nyt. Ok. Alkaa, let's go. Mitä pähkinä sanoo? Eilen tulossa töistä kotiin. Mä spawnaan. Nyt mennään Come on. Nyt mennään oikeesti entään tää. Ei vaan. Sä saat Fidlenkin. Jep. 46. Kattokaa mitä hattua mulla. Täällä oli malpaita. Puna. Jeesus. Okei. Ei, sieltä tuli tommonen ylläri vielä. Yes. Julle penta. Tää helvettiä. Vattu. Ai. Hatut menee vinoon kun sä auttit. Mulla on 32 anvilia. Siinä. Penta. Noin kaikki. Oh fuck! Ei jumalauta. Tapetaan toi tweet. Kattokaa kun mä tapan ton tweetsi. Kattokaa. Katso fuck älä vielä. Mennään sisään kaikki. Paket. Mä toivotan, ettei ne endaa vaan tossa. Paitsi me tapetaan kaikki, ei se haittaa sitä. Ei Joo.